No siinä tutkijan on hyvä muistaa sen, että hänellä on aika upea mahdollisuus se, että hän saa käyttää semmoista aineistoa. Eli usein siinä, kun on käyttöluvallinen, niin silloin siinä on joku erityispiirre, eli jostain syystä sitä suojellaan, sitä aineistoa. Ja nyt tutkija voi saada sen käyttöönsä, mutta silloin tutkijankin pitää ymmärtää sitten myös suojata sitä, eli hänellä on aika iso vastuu sitten siinä aineistokäsittelyssä. Ja miten hän sitten julkaisee siitä aineistosta. Tässä on ihan lakeja, jotka sitten määrittelee ne tutkijan vastuut. No ensin tietysti on aika iso työ tutkijalle selvittää, että mikä viranomainen tai missä tätä aineistoa on olemassa, jota voisi saada käyttöön. Sen jälkeen, kun tietää, missä tämä aineisto on olemassa tai nämä tiedot on olemassa, niin tutkijan pitäisi olla yhteydessä siihen viranomaiseen. Ja voi joko verkossakin on tai sitten ole suoraan kysymällä sieltä, niin usein näillä eri viranomaisilla on joku oma käyttölupahakemuslomake. Ja tähän pitää täyttää sitten siinä, usein pitää tähän liittää myös tutkimussuunnitelma, ja tutkimussuunnitelmasta pitää selvitä se, että miksi tämä tieto on tärkeä siinä tutkimuksessa. Eli voi vaan saada sellaista tietoa käyttöönsä, jota käyttää tutkimuksessa.